oikein ritallisesti. Ja sitten, mitä tässä kävikään? Älä valita. No en valita, mutta oikeesti kato, tuolla laiva menee. Siellä se menee perkele. Niin. Perkele. Siinä on pikkunen musta helmi. Mitä se sulle? Minne sinä menet? Aiotko sinä minut jättää tän yksin auton? Mulle turpaa kiinni. Älä ryppäämään. Uskopan, mä menen nyt ryppäämään rommia. Mulla on rommikätkö. On, mä nyt parasta, että me helvetti. Oletko sinä aiemmin käynyt täällä? Siis oikeesti, mitä sinä? Oletko sinä aivan hullu? Oikeesti, voit päästä, siis miettiä, miten me päästään täältä helvettiin. Minä jää tänne yksin, kahdestaan sinun kanssasi. Varsinkaan jos noita rommia on täällä. Kuuntele Elisabeth. Mitä? Minä olen ollut täällä ennen. Ja silloin viime kerrallakin minä löysin tällaisen kätkön. Tai teit tämmösen kätkön vai? Mitä sinulla on siellä? Onko edes jotain Rommia. rommia? Totta kai sinulla on rommia siellä. Mitä muutakaan merirosvoilla on kuin rommia? Juoppo. Sinä olet tommonen niin rommijuja. No, niin olenkin. Mä voin myöntää sen toisin kuin sinä. Just joo. Me ollaan merirosvoja. Mä tiesin, että sä rakastat rommia. Se on Kaikki tietämättä rakastaa rommia. Oi Jack! Nyt vähän, nyt ota. Horjuttaako? Vähän, Ootahan mä tuun ottaa sut pystyyn. Kuuntele. Mulla oli kerran Kuuntele, minulla on sinun asiaa. Ei, älä nyt selitä. Anna mun selittää, eikö? Miksi? Mulla on laiva. Sulla oli laiva. Sä menetit sen, valitettavasti. Se tulee ja hakee meidät täältä. Sitten me päästään laivalla. Mun laivalla. Joo. Se on upea laiva. Se on. Viet sä mut risteilylle kauas pois, niin että isipappa tuu hakee meitä. Kuka? Kuka isänpappa? Onko sulla... Mulla isi. Ai niin joo. Niin. Mut sehän kuolee kolmos... Mitä? Ei se kuole. Ei, no ei tietenkään. Ei se... Sinä olet aivan käynyt toisin kuin minä. Minä voisin juo vaikka kuinka monta. Mitä? Sinä et tiedäkään mitä... Niin. Mitä juominen tarkoittaa. No sinun pitää opettaa minua. Kippis ja kulaus. Mukitolkulla. Kippis. Maukasta. Tosi ihana. Ihana savu vai mitä, Jack? Mitä? Din. Mitä? Oho. Sinne menee loputkin rommit sinun aarteissasi. Ei, sitä, ei tuota ei saa. Hei, Miksei muka saisi? Minun... Oikeesti tämä on ainoa. Hei, Kyllä. Minun Nyt me päästä pois täältä. rommit on poissa. Rommit! Niin se on kaikkein tärkeintä. Me pääsemme pois täältä. Joku huomaa vielä tämän savun ja sitä tulee hakemaan meidät. En halua olla pätkääkään sinun kanssa enää ikinä. Se on tommonen ällöttävä pikkuinen juoppo. Mut miksi se pitää rommit polttaa? Sinä saat kyllä rommias vielä. Minä lupaan sen. Voin vaikka ostaa lopulla rahoilla sinua rommia. Kunhan vaan pääsen tätä pois. Älä ammu. Minä lupaan, että tee juoppo. Niin, ja sitten me käypä savumerkkiä sitten sitten rommit paistetaan perkele. Ikinä enää saa Oho. No joo. On se sittenkin fiksu likka.